Kirjan virallinen nimi on Nälkäpeli ja se on ensimmäinen osa 3. Kirjan on kirjoittanut Suzanne Collins. Kirja on julkaistu vuonna 2009 ja leffa on julkaistu vuonna 2011. Kirja on romaanialalajiltaan nuorten seikkailu kautta toimintaromaani. No, päähenkilöitä on Katniss ja Peeta. Katniss on äkkipikainen, metsästäjä ja sääntöjä uhmaava. Peeta on taas ujo, vahva ja hyvä naamioitumaan ja maalaamaan. Sivuhenkilöitä on Prim, Haymitch ja Gale. Prim on Katnissen pikkusisko, Haymitch on vanha voittaja, joka ohjaa tribuutteja ennen areenaa, ja Gale on Katnissen hyvä vanha ystävä. Kiitos. Nälkäpelin aika perustuu tulevaisuuteen ja menneisyyteen. Tulevaisuus näkyy areenalla, joka on Kapitolin työläisten ohjaama iso elektroninen halli, jolle voi luoda ihan mitä vain, kuten digitaalisen viidakon ja eläimiä. Menneisyys näkyy sektorilla, missä elämä on todella alkeellista ja haastavaa. Tapahtumapaikka on Pohjois-Amerikka, mutta suurin osa tapahtuu areenalla, jossa 24 tribuuttia taistelee hengestään. Juonen käänteitä on paljon, kuten 2 voi voittaa 1 sijasta nälkäpelin, joten Peetalla ja Katniksella voi olla hyvät saumat voittaa, koska he ovat samalta sektorilta. Toinen on, että Katniss onkin myös Ruen liittolainen ja Peeta on ammattilaisten kanssa liitossa. Kiitos. Kirjassa on 2 eri teemaa, draamaa ja toimintaa. Yksi kirjan draamakohtauksia on, kun Prim joutuu tribuutiksi. Katnikselle se ei sovi, joten hän ilmoittautuu vapaaehtoiseksi. Toimintakohtauksen luonteille. Gongit kumahtaa. Se meni sivusuun. Tilaisuus meni sivusuun. Haaskasin pari ylimääräistä sekuntia, kun en osannut muuttaa mieltäni ajoissa. Jalkani steppaavat hetken, sillä aivoni eivät anna niille selkää käskyä oikeasta suunnasta. Mutta sitten syöksähdän eteenpäin ja nappaan muovinpalan leivän. Salini on niin pieni ja olen niin vihainen Peetalla häiritsemisestä, että sääntään 20 metriä napatakseen räikeän oranssirepun, jossa voi olla mitä tahansa. En pysty lähtemään paikalta käytännöllisesti katsoen tyhjin käsin. Poika, joka on luultavasti vyöhykkäältä 9, tavoittelee reppua samaan aikaan ja temmomme sitä hetken. Mutta sitten poika alkaa yskiä ja kasvoille roiskuu verta. Lämpimät tahmeet roiskeet saavat minut hoipertelemaan kauhistuneena ja pökertyneenä taaksepäin. Poika suistuu maahan, näen veitsen hänen selässään. Muut kilpailijat jo ovat ehtineet runsauden sarven luo ja hajautuvat hyökkäykseen. Kiitos.